Suomi ja Neuvostoliitto olivat aloittaneet neuvottelut lokakuussa 1939 niin sanotusti konkreettisista poliittisista ja käytännöllisistä kysymyksistä. Suomalaisten kommenttien mukaan neuvottelut käytiin hyvässä hengessä, eikä Suomeen oltu kohdistettu sellaista painostusta ja vaatimuksia kuin mitä oli kohdistettu Baltian maihin. Neuvottelut jatkuvat marraskuun 3. ja 4. päivänä, mutta nyt samalla kun neuvottelut olivat käynnissä, Neuvostoliiton tärkeimmässä päivälehdessä Pravdassa Vjatsesvala Molotov, eli Neuvostoliiton ulkoministeri, julkaisi tekstin, joka oli otsikoitu "Erkko provosoi sodan". Samansuuntainen kirjoitus oli myöskin suuressa Izvestia-lehdessä pääkirjoituksena. Lokamarraskuun neuvotteluiden ollessa käynnissä toinen maailmansota oli alkanut, mutta sodassa oli hiukan seesteisempi vaihe. Puolan vastarintahan lakkaa laajassa mittakaavassa lokakuun alussa ja länsirintamalla on verrattain hiljaista. Taustalla oli se, että Saksa ja Neuvostoliitto olivat Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa elokuussa 1939 jakaneet Itä-Euroopan Suomesta Baltian kautta Puolaan olevan alueen keskenänsä, ja tämä oli ollut sitten tämä toisen maailmansodan lähtölaukausten startti. Saksa hyökkäsi syyskuussa Puolaan ja pian perästä seurasi sitten Neuvostoliitto, ja nämä sitten uudessa ystävyys- ja rajasopimuksessa tarkistivat sitten näitä linjauksia, jakoivat Puolan, Liettua siirrettiin Neuvostoliiton etupiiriin, ja sen jälkeen alkoi sitten tämä Neuvostoliiton painostus pohjoisessa. Ensin se kohdistui Baltian maihin, jotka syys-lokakuussa pakotettiin tekemään sitten tällaiset sopimukset, joiden myötä Neuvostoliitto sai perustaa maihin sotilastukikohtia ja tuoda joukkoja. Ja kun Baltian maat oli tällä tavalla sitten ratkaistu tämä tilanne, niin painostus alkoi sitten kohdistumaan Suomeen. Nämä lokakuun neuvottelut tosiaan oli sitten käyty kuitenkin hiukan erilaisessa hengessä, ja siinä oli ehkä sellaista katteetonta turvallisuuden tunnetta ja toivetta Suomella, että Neuvostoliitto tyytyisi jonkinlaatuisiin kohtuullisiin vaatimuksiin, ja näitä lokakuun neuvotteluitahan Suomessa sitten, vaikka tarkoista sisällöistä oltiinkin vaitonnaisia, kommentoitiin, että niiden pohjalta voidaan tehdä jatkoesityksiä, jatkoneuvotteluita, ja toisaalta sitten huokaasti vähän helpotuksestakin, että samanlaisia järjestelyitä ei oltu Suomelta vaadittu kuin mitä oltiin vaadittu Baltian mailta. Mutta sitten suomalainen valtuuskunta palaa Neuvostoliittoon ja neuvotteluita käydään sitten kahdessa eri vaiheessa 3. ja 4. päivänä marraskuuta, jonka jälkeen sitten taas palaavat Helsinkiin. Mutta tässä nyt tilanteessa nyt sitten sävy onkin muuttunut. Ensimmäisen neuvottelukierroksen sisällöstähän suuri yleisö ei tiennyt oikeastaan mitään muuta kuin mitä olivat Suomen ja Neuvostoliiton viranomaiset hiukan varovaisestikin kommentoineet julkisuudessa. Ja nämä 3. ja 4. päivän neuvottelut puolestaan, nekin olivat sellaisia, että suomalaiset neuvottelijat kertoivat siitä, että ne sinänsä hyvässä hengessä käydään, vaikka ne olivatkin lyhyet. Mutta nyt Neuvostoliitto pistää painetta myös Suomen suuntaan, ja tämä oli moneltakin osin hiukan ehkä yllättävä ja shokkeeraava ulostulo, mitä ulkoministeri Molotov oikein kirjoitti tekstissä, joka julkaistiin Pravdassa 3. marraskuuta, eli päivänä, jolloin neuvotteluiden toisen kierroksen ensimmäiset neuvottelut käynnistyivät. Pravda kirjoitti seuraavaa: Erkko provosoi sodan. Neuvostoliiton rauhanpyrkimyksiä Baltian maissa vastustavat vain Neuvostoliiton viholliset ja ne vallat, jotka haluavat aikaansaada sodan Neuvostoliiton ja Baltian maiden välillä. Neuvostoliiton rauhanpyrkimykset Baltian maissa menestyvät. Siksi on luonnollista, että Neuvostoliitto kääntyy samanlaisella sopimusehdotuksella 4. baltialaisen valtion Suomen puoleen. Silmäys karttaan osoittaa Neuvostoliiton ja Suomen rajat sellaisiksi, että Neuvostoliiton oikeus ja velvollisuus on turvallisuutensa vuoksi ryhtyä toimenpiteisiin rajojensa suojaamiseksi. Suomi ei voi jättää huomioon ottamatta näitä toivomuksia. Neuvostoliitto on suostunut myönnytyksiin Suomelle tärkeimmissä kysymyksissä, muun muassa avunantosopimuksessa.
Suomelle on tarjottu kaksinkertainen korvaus alueista, jotka se menettäisi. Ehdotus sotilaallisten tukikohtien luomiseksi on yhtä tärkeä Suomelle. Neuvostoliiton vaatimuksia selvittelee Suomen lehdistö aivan vääristelyssä valossa. Näin kirjoitti Molotov Pravdassa. Neuvostoliitto siis aivan suoraan nyt rinnastaakin Suomen järjestelyt tähän Baltian tilanteeseen ja aivan suoraan toteaa sitten, että niitä puna-armeijan joukkoja pitäisi saada Suomeen ja kyse on Neuvostoliiton elintärkeistä intresseistä. Molotov jatkaa Pravdassa. Käsittämättömiä Suomen hallituksen toimenpiteitä ovat viime aikoina olleet Helsingin ja muiden kaupunkien evakuointi, yleinen mobilisaatio ja talouselämän järjestely sotakannalle. Nämä toimenpiteet ovat mahdollisia vain sellaisessa maassa, joka aikoo ryhtyä sotaan. Erkko suorastaan kehoitti viimeisessä puheessaan Suomea sotaan Neuvostoliittoa vastaan. Erkon mukaan Suomi tietää, mihin voimiin se voi luottaa hädän tullen. Sana sanalta sama selitys kuin se, minkä ministeri Beck antoi Puolassa ja joka aiheutti Saksan ja Puolan välisen sodan provosoinnin. Ne voimat, joihin Suomi luottaa, ovat meillekin tunnettuja ja samat voimat, jotka haluavat sytyttää sodan Euroopassa ja pakottaa Neuvostoliiton siihen. Samalla kannalla kuin Suomen lehdet asettuvat myös Ruotsin. Tukikohtakysymys on tärkeä ja vaara koko Pohjolalle. Tsaarin aikana kuului koko Suomi Venäjälle ja kaikki Suomen satamat olivat sen kontrollin alaisina. Silloin ei Ruotsi vastustanut Venäjän valvontaa, mihin se nyt on niin kiihtynyt, kun on kysymys yhdestä ainoasta tukikohdasta. Ja miksi puhutaanko Skandinaviaa uhkavasta vaarasta? Syynä tähän on heidän läntisten isäntiensä määräykset. Nämä haluavat heittää sotasohdun Venäjälle. Tämä Molotovin teksti, tässä hän hyvin suoraviivaisesti sitten tosiaan syytetään länsivaltoja siitä, että ne ovat ikään kuin rohkaisemassa näitä idän pieniä valtioita sotaan Venäjää vastaan ja rinnastetaan tämä Suomen tilanne sitten Puolan tilanteeseen puolestaan, kun aikaisemmin rinnastettiin Baltian kuvioihin. Ja sysätään sitten vastuu tästä Saksan ja Neuvostoliiton Puolan hyökkäyksestä puolalaisille itselleen. Ja Molotov jatkaa. Mikä meidän asenteemme kaikkiin näihin asioihin on? Meillä on selvä tie kulkea. Tulemme kulkemaan tietämme, johtakoon se sitten minne tahansa. Tulemme takaamaan Neuvostoliiton turvallisuuden välittämättä mistään, murtaen kaikki esteet, olivatpa ne mitä laatua tahansa päämäärämme saavuttamiseksi. Näin kirjoitettiin Neuvostoliiton suurimmassa lehdessä Pravdassa ulkoministeri Vjatsjeslav Molotovin toimesta. Neuvostoliitto pisti lisää lämpöä ja painetta Suomen suuntaan, ja tällaisessa tilanteessa sitten kävi kaikille selväksi se, minkälaisia vaatimuksia Neuvostoliitto Suomelle oli oikein asettanut. Nämä Neuvostoliiton vaatimukset myöskin herättivät kansainvälistä kohua ja huolta, ja Yhdysvallat kommentoi hyvin suorasanaisesti sitä, että mitenkä tämä Neuvostoliitto toisaalla puhuu rauhankieltä ja toisaalla sitten uhkailee sodalla. Myöskin sanomalehti Izvestia kommentoi pääkirjoituksessaan tätä tilannetta ja referoin tätä hyvin lyhyesti. Terveen järjen vastaisesti Suomen valtiomiehet eivät tahdo hyvän tahtoisesti suhtautua Venäjän ehdotuksiin. Suomen ja muiden valtioiden sanomalehdistö väärentää Neuvosto-Venäjän ehtojen todellisen sisällön sekä tarkoituksen. Näinä päivinä Suomen ulkoasiainministeri Erkko piti puheensa, joka oli uhkaavan laatuinen. Molotovin puheen hän tulkitsi hyökkäykseksi Suomea vastaan. Hänen mielipiteensä mukaan muutamia kilometrejä käsittävän alueen luovuttaminen Venäjälle olisi Suomen suvereniteetin loukkaamista. Lopuksi ministeri Erkko esiintyi uhaten, että Suomi tietää, mitä voimia sillä on käytettävissä siinä tapauksessa, että Neuvosto-Venäjä hyökkää. Samalla tavoin provosoivasti esiintyi aikanaan Beck. Todennäköisesti Beckin laakerit eivät anna Erkon nukkua rauhassa. Erkko kiihoittaa selkkauksiin. Erkko ei ole ainoa kiihoittaja. Muutamat ruotsalaiset sanomalehdet,
kuten esim. Stockholms Tidningen, kirjoittavat, että neuvostovenäläinen tukikohta Suomenlahden suulla olisi suuri vaara, joka uhkaisi myöskin Skandinavian valtioiden koskemattomuutta. Myöskin Ruotsin ulkoministeri Sandler on samaa mielipidettä. Mutta mikä on meidän tehtävämme ja kuinka meidän on suhtauduttava? Lopetamme poliittisen korttipelin ja toteutamme suunnitelmalle maamme turvaamiseksi ja murramme tieltämme kaikki esteet. Izvestia-lehden pääkirjoituksessa on jopa tähän edelliseen tekstiin nähden entistä uhkaavampi sävy. Nyt kyse oli siitä, että Suomelle oltiin esitetty vaatimuksia, joihin Suomen pitäisi suostua. Ne ovat Moskovan mielestä kohtuullisia. Läntisivallat masinoivat sitten konfliktia Venäjän ja itäisen Euroopan pienten maiden ja Skandinavian välillä, ja on Suomen edunkin mukaista hyväksyä sitten tällainen sanelu. Tässä tilanteessa sitten tosiaan Suomen delegaatio oli Moskovassa neuvottelemassa. Nämä 3. ja 4. päivänä käydyt neuvottelut päättyivät taas ilman lopputulosta. Suomalaiset palasivat Helsinkiin ja sitten neuvotteluita jatkettiin vielä 3. kerran. Mutta mitä sitten tähän syyttelyiden kimaraan oikein reagoitiin Suomessa? Mitä sanoikaan ulkoministeri Erkko? Talvisotaa edeltävien neuvotteluiden toinen kierros tosiaan käytiin 3. päivä ja 4. päivä marraskuuta, ja tässä tilanteessa Neuvostoliiton ulkoministeri Molotov julkaisee tällaiset kirjoitukset, joissa suoraan syytetään Suomen ulkoministeri Erkkoa. Tällaisessa tilanteessa on tietysti aivan ymmärrettävää, että ulkoministeriltä odotettiin vastausta siihen, että mitä tässä oikein nyt olikaan tapahtunut ja kuinka näihin syytöksiin sitten oikein reagoidaan. Ja erään mielenkiintoisimmista vastauksista ja hyvin suorasanaisen sellaisen ulkoministeri Erkko antoi maanpuolustusjuhlassa, joka pidettiin ruotsalaisessa teatterissa ja siellä pitämässään puheenvuorossa. Puheessa Erkko totesi seuraavaa. Suomen hallitus on noudattanut vaiteliaisuutta niihin kysymyksiin nähden, joista Moskovassa neuvotellaan. Samaa vaiteliaisuutta oli eilisiltaan saakka todettu myöskin Neuvostoliiton taholta. Eilen illalla tapahtuu kuitenkin muutos Neuvostoliitossa. Sekä tässä maassa että maamme rajojen ulkopuolella on varmaan tänään tuntunut siltä, kuin olisi neuvotteluja verhonnut esirippu äkkiä reväisty auki ja paljastettu kaikkien nähtäväksi suurin osa totuutta, ehkäpä koko totuus. Tämä totuus on kuitenkin yksipuolinen, se antaa kuvan vain Neuvostoliiton omaksumasta kannasta ja luo valaistusta vain siihen, miten Neuvostoliitto niitä asioita katselee, joista nyt on kysymys. Siinä puhutaan pienistä ja supistetuista toimenpiteistä, eräistä saarista, rajansiirrosta 200 kilometriä, pienestä maapalasta Suomenlahden suulla, jne. Nämä voivat tuntua mitättömiltä suuren Neuvostoliiton maa-alueen rinnalla, mutta Suomelle kokonaisuudessaan ne eivät esitetyssä muodossa esiinny minä Neuvostoliiton turvallisuuskysymyksenä, vaan venäläisenä imperialismina. Tämä Neuvostoliiton avaus oli selkeästi tarkoitettu lisäämään painetta Suomea kohtaan ja alleviivaamaan sitä, että Neuvostoliitto joko saisi suomalaisella myötävaikutuksella tai ottaisi omin voimin haluamansa. Suuri yleisö ei vielä tässä vaiheessa tiennyt aivan tarkalleen näistä, että mitä kaikkea Neuvostoliiton nämä tarkat rajakorjausvaatimukset ja sen sellaiset olivat, mutta nyt mureni se loppukin turvallisuuden tunne, mitä ehkä jotkut sinisilmäisimmät olivat vielä tunteneet siinä vaiheessa, kun lokakuun neuvotteluiden jälkeen olivat suomalaiset neuvottelijat kommentoineet, että nyt oli ollut hyvässä hengessä käydyt keskustelut takana ja Suomelta ei vaadittu sellaisia asioita, mitä oltiin vaadittu Baltian mailta. Mutta nyt oli Neuvostoliitto
kovaan äänen tehnyt selväksi, että kyllä Suomen asema näiden sotilastukikohtien ja puna-armeijan alueelle saapumisen osalta rinnastuu nimenomaan Baltian maihin, ja toisaalta sitten pääministeri Erkon toiminta oli rinnastettu Puolan poliittisen johdon toimintaan, jossa sitten syy sodasta, jonka uhriksi puolalaiset joutuivat, oli vieritetty sitten Puolalle, eli käytännössä Suomea uhattiin sodalla ja Suomen asema rinnastettiin Baltian maihin, jotka olivat jo joutuneet hyväksymään puna-armeijan maahan saapumisen. Tällaisessa tilanteessa sitten käytiin nämä marraskuun ensimmäiset neuvottelut ja suomalaiset sitten vetäytyivät taas Helsinkiin pohtimaan sitä, että miten oikein neuvotteluita tulisi jatkaa ja miten Neuvostoliiton vaatimuksiin suhtautua ja millaiseen vastatarjoukseen Suomi olisi vielä valmis. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaan.